Nyt pistetään se purjehdus kuntoon ja tässä on ne tarvikkeet mitä tarvitaan. Siinä on purjepussi, siellä on lisää tarvikkeita. Köli, peräsin, mastotarvikkeet, airot ja vedenpitävä pussi. Siinä on pumppu, niillä on valmiiksi pistetty ton pontoonit kuntoon. Kasattuna se normaalisti olisi 2 isosta palasta, jotka on tässä kiinnitetty yhteen tämmöisellä kiinnityspalalla. Ja sitten siinä on köydet ja vaijerit mukana. Tää on nyt valmiiksi kasattuna, niin aletaan viemään tätä tonne veneelle. Ja se menee, tämä muovinen osa osoittaa eteenpäin ja se on siinä. Sitten nostetaan masto pystyyn ja nyt tosiaan kannattaa kostuttaa hieman vedessä. Tarkistaa, että sieltä vaijerista, nämä 3 vaijeria pääsevät vapaasti liikkumaan tuolla. Ja sitten tarkistaa, että täällä päässä ei ole kiekkaa, kun se aletaan pistämään. Solastaa sinne ihan netisti ja painetaan alaspäin, kunnes tuo äskeinen sokka tulee tuolta reiästä ulos. Se on nyt paikoillaan, se on valmis siinä. Ja tarkistaa vielä, että tosiaan niin vaijerit osoittavat tänne eteenpäin. Se on siinä. Pistetään näin etupurjeen kannatin kautta tuki paikalleen. Ja sitä ennen tarvitaan tämä palanen tuolta purjepussista. Se pujotetaan tästä reiästä. Tässä saattaa olla, että ponttoni pitää hiukan tyhjentää, että tänne päästään sormet alle. Et jos on mahdollista, niin pistäkää tämä ekana ja sitten vasta ponttoni paikalleen. Se on siellä. Ja tässä vaiheessa noin muut vaijerit roikkuu tuolla vaan. Ja tämä menee ekana, pistää tämä kiinni. Ja se menee tähän veden alla olevaan koukkuun tai lenkkiin. Se on siellä nyt kiinni. Ja tätä varten mä oon nyt löysännyt tästä etukäteen. Tässä on nyt, tää on yksi kiristyskohta, niin tää on nyt löysätty. Se on ihan hyvä, mä löysän aina. Ja nyt mä saan vedetty tämän paikalleen tähän. Tää on hiukka tiukka, niin helpottaa, jos mä löysäisin tätä lisää. Se on nyt siinä, jonka jälkeen tämä kiinnitetään tiukasti. Ja on pitkä tiuhat. Aiteiluksi, mutta no niin, nyt on. No niin, se meni siihen kiinni. Ja tää on se, mikä tässä jollassa tulee mukana, mutta tää yksin ei riitä. Tää ei mitenkään riitä. Mulla on pari kertaa lähtenyt tämä pomppaa irti täältä kesken purjehduksen. Ja sit ollaan merihädässä. Joten sitä vuoksi on ylimääräinen köysi, jolla varmistetaan tämän kiinni pysyminen. Ja tää on ihan tämmöinen oma patenttiratkaisu, mutta toimii ihan hyvin. Sieltä pistetään köyttä ja sitten aletaan erilaisin keinoin kiertämään tähän kiinni. Et melkein niin kuin tyyli on vapaa, mutta pakollinen. Jotain tämän tyylistä köysiratkaisua tässä tarvitaan. Ja tähän joku hyvä solmu. Solmukin on vapaa, en osaa mitään kunnon solmua, niin ihan vapaa solmu siihen vaan. Se on nyt tukevasti kiinni ja ei lähde irti kesken kaiken. Paikalleen. Ja nyt tarkistan, että vaijerit tulevat suoraan kummallekin puolelle yksi vaijeri. Ja kummankin vaijerin päädyssä on tämä kiinnitysrakennelma. Ja aloitetaan sillä, että poistetaan täältä sokka irti. Ja nämä sokat
ovat hyvin helposti hukkuvia. Tää kun tippuu tonne kaisikkoon, niin ei välttämättä löydy. Näitä on nyt lisää, mutta ei kannata hukata näitä. Ja tätä sokkaa varsinkaan ei kannata hukata. Joten tämä on tarkoitus kiinnittää tänne. Ja jos tuntuu, että on kovin kireällä, niin sitten tästä saa löysätty. Ei anta liikaa löysätä, koska muuten tämä lähtee irti näin. Se on ihan vaan ruuveella ja jengoilla kiinni tossa noin. Nyt hiukka pitää kiristää takas. Ja nyt tämän saa tänne pujotettu. Heitetään sokka tuonne. Ja sitten varmistetaan se kiinnitys. Se on siellä. Sen jälkeen tehdään toinen sama juttu toiselle puolelle, jonka jälkeen aletaan kiristämään näitä. Ja se on sitten tarkoitus, että nämä ensin kiristää molemmilta puolilta tasaisesti ihan käsin, jonka jälkeen hieman vielä vedetään tästä alaspäin, jolloin se löystyy, ja sitten hieman lisää kiristetään. Ja tämä tehdään molemmilla puolilla niin, että molemmilla puolilla tulee aika kireä tämä köysi. Sama tehdään myös eteen, niin että edessä oleva on myöskin kaikkien 3 tukipisteen pitäisi olla aika kireällä, mutta ei mitään hampaa kirvessä kireällä. Ja tällainen joku työkalu tarvitaan, että näitä muttereita pystyy lopuksi kiristämään tämä paikalleen sitten. Ja sitten jotenkin näin kiristetään lopuksi. Noin. No, tässä toiseen suuntaan. Tässä on jengät vähän erikoisia, mutta kyllä se noppii. Se on siinä. Paitsi mun pitää vielä oikeasti kiristää, mutta se on normaalisti siellä. Purjekassista. Ja seuraavaksi. Nyt on tarkistettu, että nämä on aika kireet. Kaikki on varmasti kiristetty työkalulla. Nämä mutterit, ne on pakko kiristää työkalulla. Kertaan on tapahtunut niin, että tämä on lähtenyt mulla irti sitten veneilyyn ja sitten ollaan meriherässä taas. Joten lähdetään pistää nyt purje veneeseen. Tämä musta koukku menee tänne pääpurjeen ylälaidassa olevaan kenkkiin. Ja aletaan vaan työntämään purjetta tuonne. Maskassa olevaa uraan. Sitten tarkistan, meikä menee. Kyllä se menee lopuksi näin. Se on ihan ok. Sieltä vaan, jos on 2 henkilöä, niin toinen voi vetää ja toinen jättää jotain täällä. Mutta antaa mennä vaan. Vielä vaan. Ja lopuksi tämä menee myöskin samaan uraan. Ja voi vetää. Tässäkin auttaa, jos hiukka kastuttaa tätä kostuttaa etukäteen. Vielä vaan ylemmäs. Menee ihan tonne ylös ja lopuksi tämä menee aika ylös tonne. Mutta sitten kiristetään tämä köysi tänne. Ja on sieltä suulta havaittavissa, niin tulee pientä show-efektejä, mutta sitten ihan tämmöinen perinteinen solmu, tai ei edes solmu, vaan tämmöinen lenkki niin, että tämä nyöri jää itsensä alle. Noin, nyt se tämmöisiä pari kappaletta, niin nyt se pysyy aika hyvin tuolla paikallaan. Tommosia ja sit lopun narun voi vaan vetästä tästä ympäri muutamia kertoja ja sitten tämä loppunaru syötetään tänne veneen edessä olevaan koloon. Sen jälkeen tämän nyörin tarkoitus on estää, että puomi ei nouse näin. Joten tarkistan, että se on koukut täällä ja vedetään se tänne päin kuvaamaan hieman.
täällä on paikka sille. Vedetään ekana täältä. Vedetään aika kireälle tosta. Jonkin jälkeen se viedään tosta yläkautta ja sen lukitaan tänne alas. Se on siinä. Se myöskin rajoittaa tämän muovin liikkeen, että se ei pääse kovin paljon tonne ylöspäin. Sen jälkeen tämä sitten purje kiinnitetään. Pistetään täällä kautta. Se tulee tuolta. Tässä on, en tiedä onko tämä oikea tapa, mutta yksi tapa ainakin on pistää se suoraan. No, tässä on pari tapaa. Pistää se tuolta noin vaan. Sitten se palaa takas tänne. Mitäs toisinpäin? No. Joo, toisinpäin ja sit se olisi sulla on kädessä. Toinen tapa, olen molempia itse käyttänyt. En tiedä kumpi on parempi. Otetaan se tuolta. Ja tämä ensimmäinen luuppi meneekin tästä. Suoraan tästä. Sen jälkeen palaa. Toisinpäin. Ja siellä ei merkitys, joo. Sen jälkeen palaa täältä yläkautta. Takas tänne ylös. Tuolta. Ja nyt se tulee täältä. Tässä olisi tämä näin. Tämä on varmaan ehkä paras tapa. Sitten sä pidät tästä pidät kädellä kiinni sitten ja määrittelet miten tiukka, miten paljon purje pääsee liikkumaan. Sitten tässä on myöskin tämmöinen vipu. Kannattaa kokeilla mitä nyt tapahtuu. Toisessa se lukitsee tämän liikkeen toiseen suuntaan, eli nyt se pääsee vapaasti liikkumaan. Nyt se ei pääse liikkumaan tänne suuntaan. Käytännössä tää on turha vipu, en ole käyttänyt sitä. Varmaan paremmissa piireissä käytetään. Purje. Otetaan se ekana käteen niin, että löytyy tämä kapea kohta ja siellä on näitä tämmösiä hahloja. Ja käännetään tähän kapean kohdan koloon. Laitetaan valkoinen köysi sieltä. Jonka jälkeen hujotetaan se luonne ja aletaan vetämään valkoisesta köydestä ja sitä mukaan, kun se nousee ylöspäin, hujotetaan näitä tuonne. Se menee sinne. Aika hyvää tahtia. Toi etupureen vetoköysi saattaa olla hieman tiukka, koska se hieman osuu noihin vaijereihin tuolla ylälaidassa myöskin. Siinä on käytännössä etupure ja se lasketaan ihan roimasti tänne alaspäin. Tarkoitus on, että tässä olevaa tämä yhdistetään tänne. Ja tässä ei ole mitään hyvää valmista köyttä, niin mulla on ihan oma köysi siihen vaan. Ja tarkoitus on vaan, että se menee tuolta. Tämmönen näin. Ja alas asti Suomi on tommonen noja. Tää köysi pitää sitten vaan hyvin kiinnittää tähän näin. Jollain sopivalla solmulla. Katsokaa netistä, mä yritän umpisolmun. Ja tässä kannattaa olla ihan pari solmua, että tämä ei lähde auki kesken kaiken, koska näinkin on tapahtunut ja sitten ollaan merihädässä. Ja loppuköysistä pujotetaan tonne edessä olevaan koloon. No siinä. Jonka jälkeen se välitään tuohon. Tarkoitus, että se pitää, ei niinkään se näyttää kauniilta. Sen jälkeen on köysien aika. Ja tässä on punaista köyttä ja vihreätä köyttä. Ja veneessä on punainen köyden pilike siellä, joten tämä punainen köysi menee sinne. Ja tärkeää on, että nämä köydet tulevat näiden vaijereiden ulkokautta. Eli se tulee selkeästi ulkokautta, menee täältä paikalleen ja se on siinä. Tadaa! Valailuttu vihreälle. Sekin otetaan ihan kunnolla käteen. Viedään täältä etumatkan kautta. Ja täällä takana olevan vaijerin toiselta puolelta, eli täältä ulkopuolelta. Ja vastaavasti vihreään paikkaan.
Ja se on siinä. Ja käytännössä kun purjehditaan, niin jompikumpi näitä köysissä on hyvinkin kireällä ja toinen pitää olla täysin löysänä. Eli taas kun nyt normaali tilanne, kun mä purjehdin, niin että tuulee tuolta suunnasta. Tää on ihan kireällä ja tää on täysin löysällä. Ja sitten vaihdossa tämä vapautetaan ja tätä köyttä pitkin vedetään. No, nyt ei tuule, niin on vähän hankalampaa. Siinä on niinku etupurjan vaihto. Myöskin samalla näytetty. Ja se oli siinä. Mainitsematta, että tämä ylistää vielä kiinni täältä sitten. Ekana kiristetään niin, että tämä on ihan kireänä tässä. Sitten taas täällä parilla koukerolla, koska sitten se lukitsee itse itsensä. Ei pääse vapautumaan. Se on siinä ja sitten tämä on loppu. Löysi taas pari kertaa ympäri ja hukutetaan tänne koloon. Se on siinä. Se on lopuksi, että sitten köli peräisin ja airot ja mistä tänne voi lähteä. Muistakaa pelastusliivi. Sitten jos haluaa vedenpitävän kassin, niin sekin on ihan ok. Niin tähän vaan tarpeeksi monta kierrosta. Sinne voi pistää jotain kännykkää, kaiutinta, jotain juomia. Ja lopuksi me pistetään tästä kiinni, mutta kaikki mitä pistetään tänne veneeseen, muistakaa, että jos vene kaatuu, se lähtee pakoon. Eli kiinnittäkää kaikki. Se on nyt tuolla tallessa, ei lähde minnekään. Täällä on välkkäri. Se on myöskin narulla kiinnitetty. Se on tähän näin naruun. Meillä paremmin vaikka olisi johonkin muuhun, mutta mihin tahansa niitä voi saada kiinni, niin se on hyvä. Sitten kun pääsee hiukan kauemmas rannosta, pistetään köli tästä alas. Ennen kuin lähtee purjehteen, niin nämä tosiaan kiinnitetään tarranauhalla kiinni tossa, niin tää ei myöskään lähde pakoon, kun vene kaatuu. Ja köli levitään ihan vaan vedetään tästä tonne. Se on siinä nyt lukittuna ja se on 2 narua. Vetämällä vihreästä ihan kunnolla, niin toi lähtee taipumaan alaspäin. Ja sitä vedetään kunnes se kuuluu kunnon kloksahdus, että lukittuu ala-asentoon. Ja vastaavasti kun tullaan takas rantaan, niin vedetään punaisesta, jolloin se nousee yläasentoon ja lukittuu sinne. Ei kai siinä mitään muuta. Sitten vaan tosiaan muistakaa pelastusliivit. Ja ajakaa turvallisesti. Se on jotain taida unohtaa. Mitä mä sanon? Tää, mikä se on se? Tää on se köli tosiaan. Niin. Tää on se mikä pistää sitten, kun päästään rantaa karikosta ohitse, niin pistään tämä vaan. Se menee tästä vaan alas. Sinne. Joo. Se on se.